Moi. Tässä on Linnea. Joo. Mulla on paras kaveri. Niin, tässä on nudelia. Ja sit Sillä on tosi paljon chiliä. Niin onkin. Ja muita mausteita. Ja me tehtiin jo videoita. Ainakin 10. Ja ne kaikki meni pilalle. Tuon veljen ja sen kaverin sijaan. Ja ne on siis täällä, koska ne on niin urpoja, niin sitten ne näyttää meille keskariin ja sille. Niin. Aletaan maistelemaan, koska taas on niinku video, että me tehdään paljon, että kun tää chili on niin tulista, että vielä kun mä otan tuolta vettä, niin oli lattialla on vähän vettä. Ai! Tää voi kaavasaari. Pitäis syödä äkkiä. Ja meillä on nuilla. Näet nuudelit tippu saada sun lattialle, kun sä tulit päässä siihen. Syödä äkkiä. Yritetään. Pakko. Mesin perään. Noin. Sulla on nuudelia. Sun lattialle, jotka mä syön. Niin, tässä on siis nuudelia vieläkin. Aika paljon. Tätä riittäisi vaikka norsun päivällisesti. Ja meillä on varalta, jos on pakko, niin tämmönen. Ja tuossa on sairasti vettä. Tuossa on myös nuudeli. Te varmaan näette sen tämmöisellä pienellä kerropisteellä. Väistä, mäkin haluan syödä. Joo, tällä oli vähän niinku pakko hyvin. Ja hei, laita vähän valoa. Joo. Nyt vaan silleen niinku valaistus silleen. Aivan hirveä valaistus tuli silleen yhtäkkiä vaan silleen. Joo, me kuvataan tää nyt niinku aikapäiväisellä. Mene sinne päivään. Ai että, meillä menee tän editoimisessa varmaan iltaan. Niinpä. Hyi, on niin hirveä tulista. Väis. Mäkin haluun. Ja mä. Tässä meni oikein silleen tosi Oli aikaa. Me laitetaan nyt vähäksi ajaksi pausselle. Me syventetään sillä välillä. Niin, heipä vähäksi ajaksi. Nip. Joo, ottakaa mulle soitetaan mä vai. Tässä on mun kaveri soittaa. Kohta. Mä teen mun kaveri tai Lumin kanssa yhden videon, niin sitten. Niin. Tää Joo, heippa. mulla hirveästi palo mun huulet. Mun piti laittaa siihen huulirasvaa. Mutta sitten sekin palo silleen aivan järkyttömästi. Mobiilille sattuu huuliin aivan järkyttömästi. Hei, tässä teille karkki. Karkki. Lakua! Ei, tää ei ole lakua. Mikä tää on? Tää on Just. Hasma. Tää on tämmönen joku hiuspala. Se on laku. Sellainen jännä savukiharrot. Okei. Nyt hyvä. Sulla tulee hirveet sotkut tänne. Täälläkin on sun sotkuja. Muutamat on sunkin. Näin jo tiesitkö mun nää on sun tullut. Laita sen hiuksias. Mä hain tänne vettä. Joo, hai. Poussivoi kanssa. Et juo sitä ennen kuin olet täällä. Jotain sairaan tulista. Mitä te vaan otitte?
Joo, tätä mun kaveri tuo. Nyt otetaan vettä, koska... Niin. Joo. Otetaan. Mäkin haluaisin purkkapussi. Joo, odotellaan vielä. Aha. Mä hakin vettä ja purkkaa. Tällaista salmiakki, tällaista Rainbowin purukumi mix. Sori, mä en saa Salmiakki, 3 eri makua. Ihan vaniljaa on niinku tossa. Tossa näette. Kuitenkin. Tossa on vaan sellaista vähän tosi hirveän polttava. Sitten on vähän keskimäärin, niin sitä molempia on sekoitettu sitten ihan niinku sellaista tummaa. Niin. Tosi polttavaa ja on ihan sellaista laimeeta. Sori, mä saatan nyt vähän kokeilla tätä. Joo, mä saatan täällä taustalla vähän kiertää mun hiuksia. No niin. Oli siihen pikkulainet. Niin, ja minit. Nyt se vesi on taas tämmöstä ihan kirkassa, kun mä join siitä. Se oli äskenkin. Se nyt aivan hirveästi. Oli äsken ton verran. Ei sitä oli tänne. Toi vähän litkuttaa tuota vettä menemään. Anni, niitä kaikkia purkkia ettei saa ostaa. No niin, laitas. Ovi jäi auki. Ihan sama. Mä olen syönyt tästä niinku puolet osat. On mäkin siis syönyt. Niin. Sitten vähän aletaan taas syömään. Väistä mulkin. Täällä alhaalla on aivan järkyttävää. Johonkin lisää. Sinä kai hakkaa. Ja pienen vettäkö? Ihan sama. Ui, että täällä on tätä chilivettä. Ui, että täällä on tätä chilivettä. Hyi, sä toi sylkäs sen suusta tänne nuudeleita. Sä pitäisit nyt videon. Oikeesti sä et voi sapaa. Älkää sano vaan. Niin. Voin. Tiedätkö, että video käy? No siitä. Että video käy. Hehe. Tää on tää pahin osuus. Koska näet kameralle, että siellä on pelkkää vettä. Koita se kaatu. Ja siellä on chiliä. Ei ole hauskaa. Mä join sitä vettä. Ihan sama nyt. Ehkä vähän keihäsellen tavallinen pussi. Noniin. Mä pistetään vähäksi paussille, niin... Noniin, moi taas. Nyt laitetaan vaan normaalilla vaan muskataan ne. Joo, me voidaan napastella niitä käsiikin. Ota mä haluan. Nyt se on muistattu jo. Siellä on vielä isoja. Ei oo. Iso.
ette siis löydä hommia. Joo. Juhu. Mä siis lisää tähän vettä yhtään. Ei. Ei niin. Koska näkin nyt mausteet tuli. Niinpä. No. Elikkä me otettiin vaan niinku tämmöset. Niin. Niin. Ja näitä voi myös syödä lusikalla. Saa ottaa isojakin. Niin mitä pitää muistaa vielä. Häh? Pitää tehdä muistaa vähän. Tälleen tää oikeesti sitten enentyy, koska... No. Hei, mun lusikka. Aha. Sä oot syönyt tässä puolet. Tää on mun toinen. Aha. Sori. Me saatetaan olla niin rohkeita. Ei. Ei ota mitään. Okay. Nyt meillä on rohkeita. Joo, samaa. Ollaanhan me. Joo, niin me trollasin tässä poikia tuossa WhatsAppissa niin... Haha. Jorja ja... Joona ja Eetukalle. Aika omituista. Ehkä me ollaan saatu ihastua niihin. Ilman tietämättä. Niinpä. Ilman tietää, että rakastetaan niihin. Okei. Aivan ilman. Paljastetaanko meidän salaisuus? Mikä? Hypitä se mulle. Joo. Että vaikka me ollaan molemmat jostain 9, kohta 10, niin... Meillä on poikakaveri. Ja... Aloin ja tästä 5-4-vuotiaasta asti. Molemmilla. Vähän liikaakin. Jotain yli 1000, kun sä... Me saatiin tehtyä tähän. Ja Jahu. meillä on vähän tärkeitä asioita. No niin. Niin. Mä en vielä paljastaa nyt. Mulla on Aatu. Okei. Täh. Kenen luokan Aatu? Se ei meidän koulussa. Niin, mulla... No, jos vois sanoa 4. Mä oon 1, joka on sun oikein niinku. Mutta on 3 henkivartta. No niin. Niin, mun... Mutta kyllä mullakin on. Aave. 4 luokan, okei. Mä oon 3, mutta se on 4. Ei varmaan haittaa, mut silti. Hei, tää on... Ota kumman lusikka. Mun! No meissä mun! Yhä maa. Sama.
Ei se mun lusikalla. Et sä voit ottaa kaikkea. Näin vähän.